Hei taas suomen kielen opiskelijat. Opiskellaan nominien astevaihtelua. Astevaihtelu tarkoittaa sitä, että sananvartalo voi muuttua, kun sanaan lisätään pääte. Esimerkiksi kauppa, meillä on 2 p:tä, mutta kaupassa on 1 p. Suomen kielessä puhutaan vahvasta ja heikosta asteesta. Vahva aste tarkoittaa, että sanassa on enemmän KPT-kirjaimia kuin heikossa asteessa. Ja heikko aste tarkoittaa sitä, että sanassa on vähemmän KPT-kirjaimia kuin vahvassa asteessa. Eli sana kauppa on vahva aste, koska siinä on 2 p:tä. Sana kaupassa on heikko aste, koska siinä on 1 p, eli vähemmän p:tä. Katsotaan esimerkkejä. Tämä on Afrikka. Somalia on Afrikassa. Tämä on kuppi. Kupissa on kahvia. Tämä on katto. Katolla on 2 kissaa. Näissä esimerkkeissä vahva aste on 2 konsonanttia, k, p tai t, ja heikko aste on 1 k, p tai t. Katsotaan lisää esimerkkejä. Vahva aste voi olla myös k. Turku on kaupunki Suomessa. Maria asuu Turussa. Eli k lähtee kokonaan pois. Turku on vahva aste ja Turussa on heikko aste. Koneessa on vika. Hän korjaa vian. Ruoka oli hyvää. Hän valmisti ruoan. Joskus k voi myös muuttua v-ksi. Esimerkiksi puku, puvut. Ja joskus k voi muuttua j-ksi. Esimerkiksi järki, järjen. Katsotaan seuraavaksi esimerkkejä p:n ja t:n vahvasta asteesta. Takki oli halpa. Hän osti halvan takin. Tämä on pöytä. Pöydällä on pullo. Hän on Marian äiti. Mikä äidin nimi on? Ja vielä muutama esimerkki. Helsinki on Suomen pääkaupunki. Asutko Helsingissä? Täällä NK on vahva aste ja NG on heikko aste, koska siellä on vähemmän koota. Mikä on auton hinta? Nyt on halvat hinnat. Missä kampa on? Hän etsii kamman. Pian on ilta. Mitä teet illalla? Omarilla on parta. Hän ajaa parran. Katsotaan vielä esimerkkejä siitä, milloin ei tule astevaihtelua. Esimerkiksi SK. Tämä on tasku. Mitä taskussa on? Eli SK pysyy samana. Tämä on posti. Postissa on jono. Myös ST pysyy samana. Ei tule muutoksia. Varaan matkan. Lähden matkalle. TK pysyy TK:na. Jos sanan lopussa on
2 vokaalia. Keittiö, keittiössä. Vapaa maa, vapaassa maassa. Näissä ei ole astevaihtelua. Muita poikkeuksia aika tavallinen sana on auto, auton. Ei ole astevaihtelua. Tai muki, mukin. Ei astevaihtelua. Kannattaa myös huomata, että astevaihtelu tapahtuu vain, jos KPT on sanan viimeisessä tavussa. Esimerkiksi laukku, laukun, kauppa, kaupassa, katto, katolla, tyttö, tytöt. Jos KPT ei ole sanan viimeisessä tavussa, kuten esimerkiksi ikkuna tai lattia, ei ole astevaihtelua. Ikkuna, ikkunalla, lattia, lattialla. Eli astevaihtelu tapahtuu vain, jos KPT on sanan viimeisessä tavussa. Jos haluat harjoitella, lisään videolinkin, josta pääset harjoittelemaan astevaihtelua. Jos haluat opiskella vähän enemmän, niin voit katsoa videon loppuun. Jos sana loppuu kirjaimeen A, I, O, U, Y, Ä tai Ö, eli jos sana loppuu kaikkiin muihin vokaaleihin, mutta ei E-vokaaliin, niin perusmuoto, partitiivi ja mihin muoto ovat vahva aste. Tässä meillä on taulukko, jossa esimerkkisana on kauppa. Ja huomaat, että vahva aste, eli 2 P:tä, eli enemmän P:tä, on täällä perusmuodossa, eli kauppa, partitiivissa, kauppaa ja mihin muodossa, eli illatiivissa, kauppaan. Kaikissa muissa on heikko aste. Luetaan lauseet yhdessä. Kotini lähellä on kauppa. Tarkoitan sitä kauppaa, joka on pieni. Kaupan ovi on punainen. Kaupassa myydään luomuruokaa. Ostan kaupasta yleensä vihanneksia. Menen kauppaan 2 kertaa viikossa. Tavataanko kaupalla? Ostokset voi myös noutaa kaupalta. Joulukuu on tärkeä myyntikuukausi kaupalle. Pienet kaupat ovat nykyään harvinaisia. Täällä kohta tavataanko kaupalla tarkoittaa, että ei tavata kaupassa, kaupan sisällä, vaan ehkä siinä kaupan lähellä, kaupan vieressä, kaupan ulkopuolella. Se, että ostokset voi noutaa kaupalta, tarkoittaa, että siinä kaupan vieressä tai lähellä on noutopiste. Katsotaan lisää esimerkkejä. Jos sanan lopussa on e tai konsonantti, perusmuoto ja partitiivi ovat heikko aste. Tässä meillä on taulukko, jossa esimerkkisana on rakas. Ja täältä voit huomata, että perusmuoto rakas ja partitiivi rakasta ovat heikossa asteessa, eli siellä on vain 1 K eli vähemmän koota. Kaikki muut ovat vahva aste. Luetaan esimerkkilauseet yhdessä. Tämä on rakas ystäväni. Tapaan usein rakasta ystävääni. Tänään tapaan rakkaan ystäväni.
Mistä pidän eniten rakkaassa ystävässäni? Puhun usein rakkaasta ystävästäni. Voin aina luottaa rakkaaseen ystävääni. Rakkaalla ystävälläni on ihana perhe. Saan usein viestejä rakkaalta ystävältäni. Lähetän paljon viestejä rakkaalle ystävälleni. Monet rakkaat ystäväni asuvat kaukana. Tässä vielä tiivistelmä KPT-vaihtelusta. Se voi olla vähän vaikea asia, mutta ajattele, että kaikkea ei tarvitse oppia heti. Voit ottaa yksi asia kerrallaan. Mitä enemmän kuuntelet suomea ja luet suomea ja käytät suomea, sitä tutummaksi astevaihtelu tulee. Kiitos kun katsoit. Nähdään pian.